Se iso kuva, suunta hahmottuu koko ajan niin kuin paremmin ja paremmin ja me ollaan oikealla tiellä. Meillä on varmasti niin kuin kaikilla osa-alueilla kirittävää, että jos me ajatellaan sitä taas, niin kuin, että millä osa-alueilla me on koko ajan petrattu, niin mä näen, että niin kuin teknisessä ja taitotasossa meidän olosuhdetilanne on selkeästi viimeisten vuosien aikana parantunut ja se edistää sitä, että me pystytään teknistä ja taitopuolta kehittämään koko ajan. Sen yhdistäminen peliin, tämä tapahtuma, tämä taitokoulu, pelitapahtuma, kykykoulu, pelitapahtuma on mun mielestä äärimmäisen hyviä esimerkkejä siitä, että me viedään sitä teknistä osaamista koko ajan enemmän siihen pelimukaisempaan tilanteeseen. Nämä pelitapahtumat on myöskin sitten erinomainen tilaisuus ja mahdollisuus opettaa ja käyttää näitä myöskin niin kuin näiden pelaajakoulutukseen ja hyödyntää se, mitä tuolla kentällä tapahtuu koko ajan. Koska se on sitten se loppupelissä se, mihin me käytetään sitä teknistä osaamista ja taitotasoa, mikä meillä on. Ja oikeastaan sitten se, että jos ajattelee nyt tätä viimeistä 3,5 vuotta, ja kun seurasi Brittein-saarilla esimerkiksi akatemioiden kehitystä ja huippujalkapallon kehitystä, niin kyllä ihan selkeästi myöskin tämän teknisen taitopuolen yhdistyminen yhä vaativampaan fyysiseen elementtiin, niin mä näen, että siinä on kumminkin niitä osa-alueita, missä me taas tarvitaan sitä terävöittämistä ja yksityiskohtia ja myöskin ihmisiä. Suomalaisessa pelaajakehityksessä on tapahtunut sinä aikana, kun mä oon ollut ulkomailla, erittäin paljon positiivisia asioita. Viimeisen 10 vuoden aikana, 15 vuoden aikana erittäin paljon positiivisia asioita ja me ehdottomasti tehdään asioita niin kuin koko ajan paremmin ja paremmin. Se suunta on hyvä. Ja se suunta on oikea. Sitten on kuitenkin paljon yksityiskohtia ja paljon sellaisia osa-alueita, joissa meidän täytyy ja meidän täytyy niin kuin tehdä asioita paremmin, terävämmin ja ennen kaikkea päästä niin kuin niihin yksityiskohtiin. Ja siinä työssä mä näen, että ihmiset on äärimmäisen tärkeitä. Yksityiskohdat on tärkeitä ja ihmiset on tärkeitä. Mun mielestä se iso kuva, suunta hahmottuu koko ajan niin kuin paremmin ja paremmin ja me ollaan oikealla tiellä. Loppu on sitten ihmisistä ja yksityiskohdista kiinni ja ihmisten yhteistyöstä.